ja jogurttia. Siinä on sulle jogurttia. Sinä valitset, hei. Sulla on kaksi lautasta siinä. No mitä siellä illassa oli? Mitä siellä on? Siellä on. No mä tapasin sen tässä opettajan. Ja... No mitä se suhtautui? Se oli niinku että ilman muuta, että oikein kiva. Ja... Mutta se... Ja että hän sanoi, että on siellä ennenkin ollut poikia. Ja tytön se on suhtautunut oikein kivasti. Ja... Joo joo. Ja siellä tehdään sitten niinku siis hirveän paljon oma valintansa. Just. Itselle suunnitellaan asukokonaisuuksia. Eikä tarvitse olla sille, että seiskalla on ollut tässä. Mie voi tulla sinne. Mie varmaan saa tämmöistä poikapistettä sinne. Savityöneet tyysänä. Joo. No kai se vähän ratkaisi minkälaisia opettaneet. Mm. Oliko se niistä mieltä? Jee. Ja sitten opettaja mun ikäinen. Mitä? Ja sitten opettaja mun ikäinen tyylikäs nainen. Hyvin jämäkkä ja asiallinen. Joo. Elämi opettaja nuoria epävarma. Tämä meni ihan vaikeaksi, kun mä ihmettelin sitä. Kulttuuria. Mitä siis siellä näytti siltä, että se on miettinyt asiaa? Syvästi vastustettu. Kapitalistista hapatusta, monikansallista. Mikä tie haluaa? Hei, no. Mä muistasin, että me sanottiin jotakin siitä klarinetista Pyry. Pyry! Pyry! Kato, et sä sitten enää voi soittaa, kun minä nyt... Missä se on se tähti? Se on tässä. Mitä? Se on täällä mun jalkoja. Nyt mä seuraan. Ehkä syyllinen löytyy. Mä seuraan hänen. Nyt olisi tämmönen hyvä. Montako havun neulasta on tänne pudonnut? Reino. Täällähän se on. Ei, kaiko tää vittu ja mun ruoka. Ai se on ruoka vai? Siro selvisi helpolla, mutta... Näytätkö sun? Ei, toi on just sopiva mauste näille. Ehdottomasti kyllä. Joo, antaa vaan kypsyä tunnin pannulla, niin kyllä siitä pehmenee. No, miten olisit itse tehnyt siitä? Kerropa sun metodis. No, esimerkiksi saksis noita oksia. Joo. Ennen kuin niitä vie tuosta oven läpi. Kyllä me voidaan se viedä uudestaan. Joo. Ei siis, ainahan tää on näin tehty. Pitää tällaista vähän muumitalovibaa saada tänne. Mm. Älä sit astu yhdenkään neulasen päälle. No mä astuin jo 30.
Reino on lähdössä maailman kiertueelle tuommoisten viime vuotesta joulukuusien kanssa. Hän on valaistunut tästä. Niin mä ajattelin, että tästä tämmöinen hyvä rauhallinen harjoitus näitä. Vähintään kerran päivässä näitä neulasia nyppiä pois ruoasta. Niin palataan se arvostus elämään. Silloin ei hotki ruokaa. Hotki tai puoleen. Niin. Katsotaan, kun se kuon makuvan kissa tulee. Niin. Kaupunkilaiskissa. Ja sille tarjotaan neulasilla maustettuja raksuja. Pitäis me odottaa, että jättää nää siihen asti. Että... No, hänelle varmaan se, että tää vaikuttaisi semmoiselta luontokokemukselta. Että ton enempää metsässä hän tuskin on liikkunut. Sulla on myös ihan hyvä määrä neulasia sun paidassa. Mitä? Kuka ne siihen on laittanut? Eikö se on hilsettä? No niin, hyvää ruokaa haluaa. Katsotaan. Toivottavasti ei. No sulla ei ollut pitkää partaa onneksi. Mut uskon, että pari neulasta kyllä kärähti jossain. Niistä tulee hyvä tuoksu tänne, semmoinen suitsuke. Ai kato, mulla oli tää... Mitä se sielläkin on neulassa? Ei, kun mä olin tossa liekin vieressä. Ihan... Mitä? Sohta. Minä vai? En ole ikinä ollut. Se ei kuulu mun tyyliin. Seuraavan kerran, kun sä istut tuoliin, niin sun neulaset lävistää sun persnahan. Tämä on hyvä naha. Joo. No mä en ehkä sit istu. Eikä varsinkaan kannata maata. Mutta eikö se ole semmoinen niinku intialainen mietiskelytapa? No. Suomalainen versio. Niinku, kun niillä on naulat, niin meillä on neulaset. Mut kuusen kerkkä juttuja tehdään kyllä ihan sellaisista niinku, nuorista, juuri kukkaan puhjenneista nupuista eikä pystyyn kuolleista havuista. Maku voi olla hieman eri, mutta aina voi kokeilla. No me sanomme, että on kypsempi maku. Mä en voi tehdä kuivaa ja se tekee sellaista jauhetta. Sitten siinä on kiva, kun me tässä tallustellaan, niin niihin tulee se kuuluisa sukkahikiaromi. Niin. Oho. Meidän olisi pitänyt kyllä, mutta me olisi pitänyt hiihtää ennen, ei mun mielestä sitä ole erittynyt tarpeeksi kyllä. Okay. Tämmöisissä sisäoloissa. Niin. Täällä on vähän mennyt kaikki väärässä järjestyksessä. Ei. Kyllä tämä rosmariini näyttää aika samalta kuin noin kuulemme. No niin, sä et kyllä tuu huomaamaan sitä.